Ja kyllä tässä varmasti juhlimisen aiheita ei sitä päästä yli eikä ympäri, eli ihan varma pokaali, minkälainen korkunen tai minkä kokoinen se pokaali on, se on sitten taas toinen juttu. Nyt tulee sitten tää Citroen, joka oli nimenomaan vuosimallia 1933, nimenomaan näin. Ja nimeltään Rosalie, ja Rosalie, se on nimeltään Rosalie. Elikkä Noora, jos olet tyttö, voisi sitten tytön nimellä Rosalie. Oi. Ehdottomasti joo voisi olla. Sitten tässä kato pieni niin kuin jutujuurikin taustalta, miksi tämä nimi on oikein lähtenyt. Niin. Rosalie, elikkä se on kaunis nimi. Se on hieno nimi. No niin, ja Noorakin on kaunis nimi. Sledgehammer on kova sana, siihen me keskitytään. Ja me ja näin 104.94. Leppänen Janna Luidendi.